Vähän impostoorena. Metpen sinä skannauksen päällä oli ruskea ruumis. Eiks ruskea skannannu ja... Hei, kuka siihen skamma... Punainen oli siinä. Eikö, mä katsoin, että joku on okei, ja sit mä rupesin lauleskelemaan, koska se oli niin samanlainen. Se oli lana, joka oli siinä päällä ja siinä skannissa, ja sitten se oli ok. Siihen meni joku seinän ja skannerin väliin. Se oli punainen. Mun mielestä se oli taas oranssi. Mä en nähnyt ketään. Mä en muista vaan niin jotain... Mäkin ehkä saatoin nähdä jonkun punaisen. Mä olin tekemässä justiin menossa tekee sitä yhtä tehtävää siinä Medbain seinässä ja sitten sieltä löytyikin lanan ruumis. Kyllä nyt oranssi haluaisi kipätä kyllä aika kauheasti. Joo, aika suspicious. Mä veikkaan, että se onko niinku oranssi tai punainen. Miksi sininen äänesti punaista? Eiku Jasu oli rumminoisten. No ei, taas kenet me lahdattais seuraavaksi. Jos ton. Missä oli ruumis? Pitää kysyä. Mä olin siinä, kun siinä menee, tiedätte kyllä, että oikealta ja vasemmalta tulee se yhdistynyt liittymä ja sitten menee yksi ylöspäin, niin mä olin siinä missä ne kaksi yhdistyy. Kun mä sain justiin taskit tehtyä, niin mä ajattelin vaan pyöriskellä ympyrää. Mutta nyt on kyllä vähän käytännössä niinku... Oranssi tai sus, koska niin mä veikkasin, että se olisi punainen, mutta nyt niinku viimeksi niin oranssi halusi kipata tosi kovasti. Ja nyt se ei kerro, hei, ja nyt mä haluan lisätä sen, että miksei se kerro, missä se on. Mun mielestä oranssi on sus. Mutta rummi, kerrohan mulle, mihin sä katosit administa? Ainakin reaktorille päin mä näin sen jossain vaiheessa menemään, mutta en ole varma, oliko se siinä. Me mentiin ylös kahdestaan sinne, missä on se rehu. Ja sit sä menit sinne admin-huoneeseen, mä menin vasemmalle, ja mä tulin sitten sinne admin-huoneeseen, ja sua ei näy missään. Ja sua ei näkynyt myöskään tulevan pois sieltä huoneesta. Mä kattelin vähän ympärille. Niin siellä? Joo, nyt on kyllä. Okei, kattelit ympärille. Joo. Tää on niin sä siis niin kun kattelit ympärille Sventin kautta vai? En. Onko ne ihan varma? Mä kattelin, että mitä kaikkia huttuja se on. Olen aivan varma. Mä lähden silti tohon oranssiin, mä en usko rummiin. Joo, ei siis. Tässä oli vaan niinku, että mä halusin selventää, koska mä kiinnitin siihen huomiota ja mä puhuin siitä jo mun videolle, niin... En mä voi olla tämmöstä... johtolankaa. Suomen kieli. Johtolankaa en voi sivuttaa. Olis kyllä aika hyvä tuuri, jos olis niinku impostorin niinku Mä olin 5 kertaa koulussa välkällä. Oliks hyvä yskä? Joo. Kyhkö. Jos ei se oo oranssi, niin... Sitten rummisuus. Mua vähän epäilyttä. It wasn't me. What? Why? Kääkensä. Toista. Nappista korvaa. Hetkone. Se on joko meistä joku, tai sit se on gameri. Dark Blue. Minä oon tehnyt...
I didn't do tasks. Joo, tämmöstä vähän kyllä. Jos joo, ei se, on, se alkoi heti. Jos ei se oo toi. Mä lähtisin otemaan tota, mut jos ei se oo toi, niin siinä vaiheessa rummi on isosuus. Rummi? Admin staff, mitä muun muassa? No mitä kaikkea siellä nyt oliko? Siellä, mikä tää oli tää ihme? Eiku, oho, Mikku unohtu. Mutta joo, siellä ylhäällä oli tää ihme konsooli, niin siellä mä kävin vähän messaamassa. Okei, mitä siinä isolla pöydällä tehtiin? Mä en muista enää. Isolla pöydällä on se... Älä kerro! Herranen aika! En mä siellä ollut, vaan siellä ihme vasemmanpuoleisessa jutussa. Minä olen äänestänyt. Äänestäkään tekee, että te epäilette. Nyyyyy! Mä sit niin! Rummi! Damn, voi teke! Ai hitsi! Onne, että miten niin, tota... Vähän pitää kehittää vielä. Susta on tullut tosi eteenpäin, hei! Is kanttii venttailla, mutta ei kanttii venttailla liikaa. Miksi rummi ei tappanut mua yhdessä vaiheessa? Sillä olisi ollut yhdessä kohta. Ei pidä olla liian sussikas. No niin, mutta se olisi ollut ihan yksin jossakin. Mä tykkään suunnitella. Mä tykkään vaan räiskiä tappoja ja katsoa, että voitanko. Etsin oikeaa kohtaa, missä ei olisi näkyvissä oikein ketään. Mutta toi Murvel on epäillä. No mä oon salapoliisina ollut. No niin. Jep. Don't cheat by talking. Miten tää tehdään? Upload. Upload. Noin, viedään postia, lisää postia. Me viedään kaikki postit meille kaikille. Kaikille tuli postit. Sitten mitäs tää on? Mä en tiedä, mutta toi Nikos on aika suus mun mielestä, koska mä, se oli reaktorilla. Tai se oli niinku reaktorilla. Se ei oo voinut käritä ennen meitä, kun me juostiin suoraan reaktorille. Ja se oli jo siellä reaktorin sisällä. Et musta tuntuu, että se olisi voinut venttaa sinne. Joo, ja Karkki taisi olla täällä. Mä olin tullut se reaktorilta pois, mutta... Mikä noi door logs, mä en tiedä. Se on siinä adminin, ei kun medbayn yläpuolella on se juttu ja sieltä näkee, jos joku ovet on auennut, mutta niistä mä en ymmärrä ikinä yhtään mitään. Haukkukaan meppi pystyy, saakeli. Tehän te käytännössä huijaamis silleen, koska niinku... Miks Karkkia? Hei! Mitä? Miks Karkkia epäilyä? Miten mun saatiin kiinni noin nopeesti? Älä nyt vielä paljasta! Äijä! Ei mut kato noin logiikki, se asia pitää paikkaansa, vaan me kaks mentiin sinne. Joo, no, se näyttää niinku, että kahvila, eiku southwest, northwest, up high, down, below ja näin edespäin, niin se näyttää siinä. Joo, se on ärsyttävä juttu. Mut miksei Karkki saisi mukaan paljastaa jo siinä vaiheessa, kun se on heitetty ulos? No saa, mutta kato, kun sinne ei ollut tullut sitä tekstiä vielä, että